Katsotaan vähän millä tää kaurapelto jaksaa. Hyvin on tulleen tullut. Kohta saa puira. Tolla. Sinne pääsee joku sitten piippailemaan. Nyt tulee auto, se luulta, että mä kusen tässä näin. Hieno homma. Kunnon rapureissu alkaa sillä, että haetaan uusi rapumerta. Siinä on nyt viimeisen päälle. Nyt siinä on syöttikoukkukin. Täällä on siihen toiseenkin, mistä puuttu syöttikoukku. Nyt on siihenkin syöttikoukku. Mä heitin tonne jo dynamiitin tuohon muovikassiin. Tuo muuten sopii ihan tuohon muotoon. Kyllä se on suunniteltu oikein siihen tuo kummakki. Mä lyön sen kalan tuohon syöttikoukkuun. Heitän sen järveen tai mereen tai jokeen. Minkä mä sen... Tuohon mä en kyllä uskalla tuota narua pistää kiinni. Se ei täällä varmaan kestä, kun sitä revitään tuolta puskista. Käymme tuikkaamassa tämän tonne jokehe. Katsotaan meneekö miten. Morjesta. Huomenta. Ollaan myöhässä. Mut joskus tullaan vielä aamulla aikaisinkin. Täällähän on vesi vaikka kuinka korkea. Tervetuloa aurinkoiseen aamupäivään. Pyyryksien koko. Sama homma jatkuu. Pieniä yksilöitä. Kaksi kappaletta. Täplärapuja. Olisi se kiva joskus saada semmonen jokirapu. Se on kohdalla enemmän piikkiä sillä. Sillä on molemmilla reunoilla kuulma piikki. Tämmösiä täältä tuli. Haluu uimaan, menkää sitten. Tää olisi jo semmonen syötävä, mutta en mä näin pieniä syy.
Mä lupasin syödä niitä isompia. En mä näitä sit viitti imeskä. Sinne mä en. Tossa just lueskelin, niin tuo... Niitä on... Kissoja käytetty ennen syöttin. Mulla alkaa olenkin syötit vähän vähis nyt. Mut koitetaan, nähdään tuleeko näillä huonoilla eväillä mitä. Hopla! Sehän meni. Melko hyvin sinne. Ei mitään. Matka jatkuu, sanoi Jani Jalkanen. Tai laulo. Seuraaville vyöryksille, joo. Täältä pitäisi löytyä muutama lippu. Olisikohan tää ainakin yksi. Voi olla, ettei tää. On se ainakin veteen alle, ettei kuivalle maalle on joutunut. Ei täällä mitään. Tarvitsen vaihtaa tämän paikan. Viedään ton holjukko. Tässä on ihan selvästi entinen leiripaikka. Mutta ei siitä sen enempää. Tämä lähti tästä näkemiin. Katsotaas nämä. Minne tuulilipun kuljettaa? Aika lailla piukalla olevat. Tässä pitäisi olla ainakin jotakin. Ei niin yhtään mitään. Ei niin yhtään mitään tässäkin. Tuohon vähän eri paikkaa. Sitten katsotaan tää rapurosmo. Mitä se sanoo? Täällä on se perinteinen yksi.
Katsotaan, onko se syötävä hyvä. Tai syötävän kokoinen. No siinä se möngertä. En tiedä minkä se on menossa. No se on ja siinä. Siinä ja siinä. Ja niin kuin jo sanoin, niin otan vain isoja. Näin. Pistetään tähänkin. Ja tuonkin täytyisi pistää oikein muuta. Joku sanoi mulle pienen vinkin, ettei se noin kuulu olla. Ei se niin sanonut, mutta... Sinne päin kumminkin. Antoi neuvon. Tuo syöttirasia kuuluu tonne. Noin. Sehän sopii sinne kun tehty. Siellä on vanhaakin kalaa ja makkaran palaa ja mitä siinä. Mut tosiaan nyt mä hukkasin se. Rautaklipsuli. Tämä kuuluu tänne ja tuo kuuluu tonne ja noin se klapsahtaa paikalle. Sitten mulla on täällä vielä yksi hyvin pieni kalanpala, mutta sehän menee siihen kun valettu. Noin hienosti. Tuo on kyllä kätevä. En voi muuta sanoa. Sitä on melkein automaattia, että kun mä nyppään narusta, niin lukitus menee päälle. Tämmöset on meiningit. Moro moro. Tää paikka alkaa hyytymään. En tiedä minkä seuraavaksi. Sinne pääsee joku sitten piippailemaan. Nyt tulee auto ja se luulta mä kusen tässä näin. Hieno homma.